Class car. Järjetöntä.
Ville, älä mene sinne. Seis! Ensimmäisenä! No niin. Virhe
miehen pisteitä 8 pistettä. Se on tämä Pispalan Tommi ja Ollikainen Kari. Bravo, what my little. Sitten tämä ystävämme Keikko on lahjoittanut kaksi tämmöstä mekaanista lelua. Eli kaksi Lego-laatikkoa. Ja päätettiin annetaan ne näille kolmansille, jotka oli molemmissa luokissa, sen takia, että ne oppis rakentaa auton oikein. Elikkä Eklundin Timo ja Liia mulla paikalla. Rippuli tänne! Valkpärkkönen on osua kasasin. Pojat, ottakaa vähän, otetaan ne. Mulla on 20 minuuttia kestää aikuiselta kasata ja 10 minuuttia lapselta. Myös ne on tässä, kyllä täällä on tanskalaisia. Täällä on tanskalaisia. No, mutta enpä tiedä tuloksia. Hei, joo, Paulin etuliin. No niin, Pispala ja Salonen asiaa! Joo, jätä palaa! Ei vielä, ottakaa nyt! Heti voi, ihmisille jaetaan vielä! Arvid, pinnana, Niklas Nett, Äären Nyde, Paarit, Jakob Melsker, Thomas Möller från Danmark. Hey, Jakob!